Tuo on Alfredin talo. Kenkätalo. Hyvän mallinen. Hei Korppi, pitkästä aikaa. No nyt sinä pääset pois Maurin mökistä. En omasta halustani. Parempi niin. On se vähän omituista, että Ankka ja Myyrä asuvat yhdessä. Vaikka me asummekin eri taloissa, niin Mauri on silti isäni. Sinä sitten olet lapsellinen. Mitä sinulla oli asiaa? Tulin vain katsomaan taloasi. Pidätkö siitä? Katsotaan. Totta puhuakseni ei ole minun makuuni. Makuasioista ei kiistellä. Sen ympärillä leijuu pahaenteinen ilmapiiri. Hei, pidä hän suusi! En huomannutkaan sinua. Sinä olit jo pienenä ilkeä, nyt isona sinusta on tullut vielä ilkeämpi. Sinä et koskaan kasvakaan isoksi. Suu kiinni! Laske minut maahan! Mäellä sä Myyrä. Mikä se luulee olevansa? Rauhoitu isä. Henkka, talon takana on vielä tavaraa, tuletko kantamaan? Totta kai.